Multa kysyttiin tänään, että onko mulla koskaan semmoista oloa, että tekisi mieli heittää kaikki roskiin ja lopettaa ja vaihtaa uraa ja ammattia ja pistää firma kiinni ja kuka ei tykkää musta ja kaikki varmaan vihaa ja inhoa minua. Tämmöisiä tunteita meillä varmasti itse kullakin pyörii aika ajoin mielessä ja vastaan tähän nyt rehellisesti, että kyllä. Kyllä minäkin ajattelen vaikka mielestäni mulla on aika hyvä itsetunto ja luottamus omaan osaamiseen ja tekemiseen, niin, niin kyllä se aika ajoin, varsinkin väsyneenä ja et, etenkin ehkä väsyneenä ja tämmöisenä vaikeina aikoina, rankkoina aikoina, nyt kun tätäkin tässä on kestänyt jo kohta toista vuotta, niin, niin tulee aika ajoin vaikka sitä niin kuin tsemppaa ja kannustaa ja sparraa ja innostuu ja, Mä löydän paljon innostuksen kohteita ja muuta, mutta siitä huolimatta ihmisiä. Mun me kaikki, kun ollaan ihmisiä, niin pitää myöskin pystyä myöntämään, että no ei aina tunnu kivalta. Aina ei jaksa. Ja joskus en jaksa niitä kommentteja, että no niin, katso, sun pitäisi nyt vaan vähän vähemmän tehdä, niin sitten sä taas jaksat. Mun mielestä se juttu ei ole siinä, että, että joku tulee mulle neuvomaan, miten mun pitäisi tehdä. Totta kai kohta mullakin alkamassa tässä sparraus, että minä saan sparrausta ja minu, minä saan purkaa omia ajatuksia asioita. Mutta oleellisinta mun mielestä on ymmärtää se, että miksi musta tältä tuntuu ja miten mä pääsen tästä eteenpäin vai, hyväksynkö mä vaan tässä hetkessä, että okei, mä oon nyt ärsyttää ja ahistaa ja mä kaipaan jotakin. Mä ainakin hirveästi kaipaan tällä hetkellä just teatteria ja hassuttelua ihmisten kanssa, live-kontakteja, musiikkia, musiikin soittamista, orkesterissa matkustamista ja kaikkea sitä. Ja, ja, ja vaikka en ole niin mikään matkustelija ollut niin sille aikaisemmin, niin kaipaan vaan elämyksiä. Elämä on kamalaa, tylsää, ahdistavaa ilman elämyksiä. Mä vaan tarviin niitä. Mutta ehkä nyt tässä se keskeinen kysymys on siinä, että, että voidaanko me myöntää, voidaanko me puhua näistä asioista ääneen, että... Että joskus vaan veetuttaa, ottaa päähän, ei vaan jaksa. Tekis miel haukkua kaikki, siis tältä varmasti monesta tuntuu, että tekisi miel haukkua kaikki asiakkaat ja, ja kumppanit ja kaikki tekijät jonnekin sinne ja perhe ja lapset ja mies ja vaimoja ja koira ja kissa ja pölyimur, ja kaikki. Ja se on, ne on ehkä asioita, jotka on enemmän sellaisia tabuja, että niistä ei saa puhua. Enkä tarkoita, että aletaan somevideoita tekemään, että mulla on paska asiakas tai mulla on paska aviomies tai jotakin muuta kuin ei oo. Ja vaikka oiski, niin, niin, ei kannata kyllä tehdä. Sitä imuria voi kyllä haukkua, jos tuntuu siltä, että on ihan surkea imuri, niin ehkä löytyisi sieltä verkostosta parempi imurikauppias, joka toisi sulle paremman imuri. Mutta siis yhtä kaikki, Tämän videon ajatus on niin kuin herätellä siitä, että, että se on ihan normaalia, että meillä välillä itse kullakin on niitä tunteita, että nyt ei jaksa. On harmaata. Ja mä lopetan ja vaan ihan. Mulle eilen illalla tarjottiin kauppaa, että mä rupesin kauppiaaksi, vaihtaisin uraa. No, täytyy sanoa, että tässä yö yli nukuttua, niin ei se ehkä ole enää se mun juttu. Mutta ihan kutkuttava ajatus miettiä. Ehkä niin kuin hetken aina voi miettiä, että hei jos löysi kaikki paketti ja vaihtaisikin suuntaan, mitä se tarkoittaa? Olisinko onnellisempi, olisinko iloisempi? Ja sitten mitä siihen onnellisuuteen tulee, niin sehän lähtee meiltä täältä itestämme sisästä. Nyt on ollut vähän vaikeaa ainakin mulla viime aikoina löytää sitä onnellisuutta, koska tuntuu, että on niin väsyttävää kuunnella kaiken maailman uutisia ja, ja että milloin tämä nyt niin loppuu. Ja haluaisin jo, niin kun, että olisi se juttu, että hei, tona päivänä se on niin loppuu ja tai jotenkin ohi ja päästään eteenpäin. Mutta oleellinen asia siis, että hyväksytään se, että joskus, joskus ei vaan tunnu kauhean kivalta. Ja sitten ehkä yksi asia, mistä meidän pitäisi puhua. Mä toivon, että mä saan vaikka mun live-lähetyksiin vieraaksi ihmisiä, jotka tulisi puhumaan esimerkiksi yrittäjän masennuksesta, väsymyksestä, uupumuksesta. Tien, että niistä ei ehkä nyt voi puhua, jos se on just päällä. Ja monella tiedän, että tällä hetkellä niitä tilanteita on päällä. niin varmaan on jonkunnäköistä en tiedä, onko se uupumus oikea sana, ja se ei nyt tulee siitä, että olisi paljon tekemistä, vaan siitä, että ei nyt voi tehdä sitä, mitä haluaisi tehdä. Ja juuri kirjoitin tuohon yhteen, yhteen lehtijulkaisuun, että, että mulle se on tärkeää, että mulla on niitä teattereita ja musiikkia ja muuta, mistä mä saan aina paljon virtaa. Toki sitä voi harrastaa yksin kotona, mutta se ei ole sama juttu. No niin, meni paasaukseksi. Mutta siis ajatus siitä, tai video, nimenomaan siitä, että, että, on ihan ok joskus sanoa, että nyt ei jaksa, nyt ei pysty. Ja toivon, että saan tähän videolle kommentteja, tietysti tsemppikommentteja, mutta en, ei, ehkä, ehkä niinkään mulle, vaan kaikille niille katsojille, jotka tuntee näitä samoja ajatuksia, että toika ei varmaan tykkää, nyt mä teen tässä jotain väärin ja, ja varmaan, varmaan sekään ei tykkää. Ja mitähän sekin musta ajattelee. Kyllä me kaikki ajatellaan joskus, että mitä se musta ajattelee. Vaikka sanotaan, että, että no älä ajattele sitä, että mitä ne muut ajattelee, mutta silti se on meidän täällä päässä. Ei me niistä päästä, niistä ajatuksista eroa. Jes, no niin, tämmöinen tarina tällä kertaa. Puhutaan asioista, tehdään videoita ja, ja koitetaan hengittää ja elää ja otetaan aikoja, että päästään taas riemuitsemaan ja aurinko ja iloitsemaan ja pihalle pomppimaan ja teatteria vaikka minnekään. Moikka kaikille. Tsemppiä.